Sulla on tosta reilua tuntia kyllä, pahoittelut kaikille, mutta... Fuck, täällä oli väkeä. Täällä oli väkeä. Okei, on liikkuvia. Fuck, musta tuntuu, että nyt ääni jotenkin boostattu vielä niinku entisestä. Mä menen murhaan sut, kun sä oot siellä paikalla. Luuttaminen tässä omaa makuun vähän nihkeätä, kun pitää hinkata kaikki nurkat, näkee nuo lootit. Ne on jo kyllä ollut ehkä vähän tähän mennessä, niin joo, kieltämättä ollut ehkä, että ei ihan niin hyvin erotu. Esimerkiksi siinäkin justiin, niin... Niin joku noista yhtä hyvin olisi voinut olla tavallaan myös niinku luuttia. Onko se tän... Voinko mä napata sut? Okei, sä menet siinä, kun on pakko napata sut. Fuck, en se ole klikkeriä hätänä. Se on klikkeri, tulee siltä rinnat paljon. Aika näästä. Täällä on kenkiä kääntä. Okei, se tulee tänne. Ei se tukkaan tänne. Siis kuka täällä... kolisee koko ajan? Mä vedän niinku perfect stealthia, tää toinen rymistelee täällä ympäriin. Thanks for the info. I didn't realize that. Missä se yksi on tässä, se yksi tyyppi? Dina röllää vaan. Se oli ihan sama ykkösessä kans. Ykkösessä, kun koitti siellä sniikkailla menemään ja Billy vetää raskaan ja askeli juoksee perässä. Tun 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 tun. I got some Billy, come on. Mennään hoitan täältä alta kylmähuoneesta. Siis missä siellä kössä? Se on kasvot tänne päin. Päästäänkö me tosta välistä? Mehän päästään tästä välistä. Luikahti vaan sieltä. Ja sit. Sama trölli kuin ykkösessä. On kyllä. Mut ilmeisesti se joo sama systeemi tässä edelleen on, että... Monsterit ei kuule, tai viholliset ei kuule kautta näe sun kaveri ainakaan niinku stelttitilanteessa. Mikä on siis ehdottomasti hyvä. Aiheuttaa koomisia tilanteita, mutta... se on ihan niinku mielenterveydelle kaikista paras ratkaisu kyllä, ettei tarve. Okei, eli tuo nyt on tuo vikajätkä, joka menee tossa, ja sit on kaksi klikkeriä. Niin melkein ton sais puukotettua. Koska se on näistä ainut, kuka näkee, niin mä haluan sen pois ekan. Niin kun lähdetään näitten naksujen kimppuun. Voi vaan potkia tän korja mukana. Vittu, mä vähän säikein tohon, mikä tuolta on äkillinen.
Pyöriks se niinku tässä näitä saarekkeita? Ei, se menee sinne. Mä en tiedä kuinka hiljaa näihin pitää mennä. Voiko niinku täydellä vauhilla tavallaan, koska nää on kuitenkin klikkereitä. Muskot ei välttis täydellä vauhilla. Oh god. Kamassa! Tavanne! Tavanne kaikki! Niinku edelleen, että oli ärrykkönen. Mä yritän opetella ton saman tien. Nice. Meni ohi. Nice. And he's still moving. Ooh, damn. Nope. Siis nää pyssyjäänet on kyllä aika brutaali. Kajahtaa kyllä komeesti. Okay. Let's go to the next lookout and take a fucking break. Take a fucking break. Sait sä tapettua? Montako niitä oli? Okei, nyt mä katson nopeilla, onko täällä missään mitään. Onko täällä missään mitään? Niin, oliko, sanoiko joku chatissa, että saa valikosta, jos haluaa, että tällä R1-sellä näkis myös sitten niinku itemit? En lähe, mutta tosi hyvä, että sellainen löytyy. Mut joo, siis onhan nää vähän silleen tavallaan niinku tuokin, toki se nyt tuossa kimmaltelee, mutta niinku... Aika lähellä joutuu olla, että se prompti tulee siitä esille. Niin on tää vähän silleen ehkä, että... Saa tosissaan, mut niin, ehkä se vaatii oikeestikin vähän sitä, että juosta ja pengota. Siis tosi hyvän kuuloiset soundit kyllä on, ehdottomasti. Ehdottomasti kyllä. I like it a lot. Täällä missään mitään. En mä usko täällä varmaan mitään ihmeellistä, sit kuitenkin lähtee. No se missä olis pelin paras? Joku jäi sinne. Tilasin kebu, voi. Siis joku salaattikebu voisi olla helvetin hyvä nyt, koska on niin saatanan kuuma, niin mä en oikein halua mitään sitä rasvasta ja isoa, mutta niinku. I won't budge. Okay, here's what we're gonna do. You're just gonna hurl me up through that hole in the roof. Mitä tehdä? Okay. Hurl me up. Okay. Cable here. Here we go. Tell that load. Yeah. That should hold us. Sista. Come ahead, is it? Poor catch. Get over. Nice. Huikee tuo tota noin. Okay, that's good. Here I go. Pysy. Okei, mun täytyy sanoa, että mä en pystyis tohon. Mä oon sori, mä jään tän. Mä en vaan pyyke. Mulla on vähän liikaa painoa ja... vähän liian vähän voimia. Niin mä en pysty. Ylistetty paljon helppokäyttöisyydestä, voi kuulemma jopa sokea tätä pelata läpi, kunhan oikea asetuksista parempi, vaan peli pitäisi kuulua kaikille. Siis tuota voisi itse asiassa niinku ihan katsoa, koska mä olisin kanssa muistavinani, että tässä on hirveästi, onko täällä esteettömyys vissiin, niinku. Vaihtoehtoiset komennot. Hyväksyt ottamalla asetuskäyttöön Sony Interactive vastaanottaa käytietä valitsemaan. Suurin osa visuaalinen tuki, matkapahoinvointi, navigointi ja liikkuminen, teksti puheeksi ja äänimerkki, taistelu, esteettömyys. Mitä? Siis täällä on... nyt tulee jotain, mitä veneohjauksia, ei saatana. Mut joo, niinku ilmeisesti tästä löytyy kuitenkin tosi paljon, niinku... Mikä on niinku ehdottomasti vaan silleen niinku 5/5. Matkapahoinvointi, kameran tärinä, liikesumennus, kaikki tämän tällaiset.
niin. Paranneltu kuuntelutila, eli onko siinä ilmeisesti ottaa käyttöön kyvyn skannata esineitä. Ympyrää vihollisia 4, joo. Tosi jees. Ja nämä on myös sellaiset, että nämä ei niin kuin loputon happi, ohita pulmatoiminto, 5/5. Nämä ei keltää vie niin kuin pois, mutta nämä antaa mahdollisuuksia enemmän ihmisille pelata. Nämä on helvetin hienoa, että näitä on ruvennut tulemaan paljon näitä filmgrind, siis se on Neil Druckmannin visuaali, se on sillä taisteluesteettömyys. Panttivangin tee paken. Okei, mä en rupea noita kattoo liikaa, ettei tuu ettei tuu spoilereita kaikesta, mitä tapahtuu. Tulee tapahtumaan. Really. Mutta helvetin hieno kyllä. Tosi paljon accessibility-vaihtoehtoja, no esimerkiksi liikuntarajoitteita, jos pystyy button smashiin, niin saa veeksi. Joo, ja tuo on kyllä tosi hyvä juttu, että... Koska se ei tosiaan, se ei ole keltään pois, mutta se vaan niin kuin lisää mahdollisuuksia päästä niin kuin useamman nauttimaan ja kokemaan. Ja on tosi hienoa, että sitä ollaan ruvettu miettimään tänä päivänä. Ja Xboxihan tossa siis, tai Microsoft on tosi edelläkävijä just niiden ohjaantensa kanssa ja kaikkea, että se on niinku supermakeata kyllä. Herra, mutta tässä tulee kylmä itelläkin vähän niinku, kun oispa kylmä, ei oikeesti hikivirtaa, mutta tässä vähän rupeaa niinku olemaan vilu kyllä itelläkin, kun kattelee tätä meininkiä täällä. Ja huppukin meni päähän smoothista. Ja taas tippu lumepuusta. Oispa syksy täältä, ois Halloween, niin vois kaivertaa niin. Kurpitsa lyhdyn. Come on, girl. You can do it. Mihin se katos? Hello? Damn it. Shit. Mihin se meni? Tina, where are you? Voi vaan niinku kadota jonnekin. Siis tuo niinku tympii aina, kun on se joku partneri, joka on sit silleen niinku, et... Siis mihin helvettiin se meni? Tää on dead end. Täh. Juoksunappi on pohjassa, mutta hevonen vaan himmailee. Ei voi mitään. Mä oon ihan eksen. Kuulinko mä? Where are you? I don't know. Siellä! Hei mä näin. Let's go. Nyt pysytään kintereillä ja kantereilla kyllä saman tien. Ei lähdetä höttöille. Mutta mitäs hepat? Voiko hepone ottaa sisällä? Se ei hepo... No voi! Ei jätä heposia myrskyä. Fiction. Niin. Ilkeätä jättää hepone. Hepone vaan sinne myrskyyn. Nipsillä kans tervys, oispa kylmä. Oispa kylmä. Voinko mä rauhoitella teitä? Mitä hätä? Let's make sure it's clear. Saadaanko mä... En mä tiedä. Tuo on vähän sellainen, että laittaa hevonen kiinni jonnekin, mutta sit just jos joku hyökkää sen kimppuun, niin sit se ei pääse karkuun siitä. Sitten tässä toisaalta ovi on kyllä kiinni, ettei ne pääse muutenkaan mihinkään. Täällä on taas. Voi jumalauta. Äly. Roosteri, eikö tää ollut se hiiri, minkä sä ostit? Se Glorious PC Gaming. Eikö se ollut tää? Tää on aivan helvetin hyvä hiiri. Samanlain. Monilla hevosilla on vetopaniikki.
kun ne pistää kiinni, ne vetää niin paljon, että loukkaa. Okei, okei. No parempi jättää kyllä sitten sitoma. Rooster ollut paikalla viimeiseen 3 tuntiin. Se näytti vähän Dellin koneelta. Just toi sieltä tuli äkkiä juoksi jostain keittiöstä. Vittu nimi mainittiin, että on mukana tässä läpässä. Hyviä hiiriä kyllä. Jarmo. Retro-pelaajia pelaa retro-hiirellä. Hauska se meemi siitä, että nuoriso ei tiedä kuinka kovaa se oli ennen vanhaa, kun joutui keittämään. Siinä on oikein useampi niitä. Siis ne on jotain mäkihiiriä kyllä. Niin kuinka kova homma se oli aina keittää kananmuna niin kuin kovaksi, että saa sen valkua, ei kun keltua sen sieltä sen pallon ja laitettua tuonne hiiren sisään. Helppoa se on nykyään. Kaiken maailman optiikalla. Lukin. Mistä mä pääsen sinne tuolta? Siis mä voisin ehkä luikertaa tuosta vatsa sisään luikertaa tuosta välistä, mutta mä jäisin kiinni kuitenkin. Sitten olisi klikkerit ja söisi. Roll the credits. Merkur ei selvinnyt. Tina, help me. Voinko mä löydä paskaks ton lasin? Riko lasi tiilillä pullolla luodelta lähitaisteluiskuilla. No. There. Ei Lansyrin DVD-soittimet. Nää on jo älyttömän hyviä. Eikö Jarmo sullahan oli? Sähän tilasit Japanista tällaisen Lansyrin DVD-soittimen. Joo, siinä just siinä, kun sä sanoit siitä, että pitää olla se MP4-tuki kanssa. No helvetin hyvin, Lansyrit kyllä. Oh god. Please cancel this guy. Joo, Region Free nimenomaan, joo, pystyy kattakaa. Ai saatana, on kyllä hyvin. Jetsi, bro. Onko tässä muuten parantelupöytä? Ei varmaan oo. Ajattelin, että olisi voinut olla. Niin, tippuu hiiri, ei mitään hätää kuulu. En mä tiedä mikä se oli. Rysmal. Sparkin lamput on hyvin. Nyt loppuu. Oi. Onks se tuli kärpästä? Eugene Linden! Hei Eugene! Eikö se oo se? Joo. Yks niistä. Niitä vaan enää mistään. Joo. Ja eBaystä kattoo, niin käytetyt. Aivan saatanan kalliin. Mä oon Peten kanssa koitettu kans metsästää, mutta ei olla löydetty. Ei olla löydetty. He was a firefly? Tuli kärpäsiä. He served with Tommy. Et me tosiaan tullaan keräämään kaikki. No idea. Kaikki yeah. Tuli kärpäs. They got into some real dark shit. Like what? He said he blew up a checkpoint at Denver QZ, killed 3 soldiers and 2 civilians. Hey. Jesus. He also told me that he and Tommy slow tortured some big Fedra general. I don't know. I don't buy Tommy doing that though. Fedra. Could do worse. Kirahvi. What do you mean? He and Joel did a lot to survive after the outbreak. Kirehve. Tina kysyi, olinko menossa tanssiaisiin. Ja hän, eikö tämä lukenut? Tämä ilta oli hullu, tunnen pelkoa, riemua. Okei, tämän luin kanssa. Oliko Eugene yhteydessä muihin tulikärpäsiin? Kuuliko hän minusta ja Joelista? Ei, hän olisi sanonut jotain. Niin, totta. Tässä varmasti Eli lähtee nyt niin kuin ihan tosissaan sitten tutkiin. Koska siis sehän me tiedetään ihan niin kuin ykkösenkin perusteella. Ui vittu hasaksit, nämä on kyllä kovia. Älyttömän kovia. Ai luoja. Otan niitä S pois sieltä perästä. Kuotella mennä.
Niin kuin ykkösen lopussa kyllä joo, siis eli ties jo, että Joeli ei puhu totta siitä tuli kärpästapauksesta. Niin nyt varmasti lähdetään kyllä selvittelemään asioita. Varmasti lähdetään selvittelemään asioita. Kortti löytyy. Laurent Foucault, sijoisparkki. Oikea nimi Laurent Foucault. Äly 100, tää on fiksumpi kuin se toinen, voima 20, kytköspark. Laurent Foucault sai syntyessään loistavan älyn, mutta myös fyysisiä vaivoja, joiden vuoksi hän vietti nuoruutensa sairaaloissa. Hän saavutti tohtoritutkinnon lääketieteen alalta 15-vuotiaana ja kehitti parannuskeinon harvinaiselle geneettiselle sairaudelleen, minkä patentti teki hänestä yhdessä yössä monimiljonäärin. Muutaman vuoden sisällä hän oli muuttanut miljoonansa miljardeiksi, mikä antoi hänelle sen verran... Hänelle varat, mä sieltä omia sanoja keksin. Mikä antoi hänelle varat luoda tieteellis-teknisen Spark-imperiuminsa ja vapauden tavoitella tietoa ja edistystä hintaan mihin hyvänsä. Huhujen mukaan Spark on kehittänyt keinoja antaa vastasyntyneille tiettyjä supervoimia, mutta Foucault on kieltänyt ne naurettavina väitteinä. Pahis. Se on se aikaisemmassa tietokonefirma, missä oli se saatanan solariumlaite, niin se on tehty niille. Pistää lapset sinne, vauvat sinne solariumiin ja se jotain älypisteitä niin kuin. Striima, älä lue näitä. Stop breeding these. Kato pleikka 3 taas, kun on fatti. Untsa 2 on siinä! Ja Untsa 1 on siellä alla! Latausjuhot on vielä kiinni. Ui, vanha kun on fatti 3. Tuo on kyllä... Nää on kyllä niin. Ja Jakki 3, joo, niin Jakki 3 se on vähän harmaa peli. En oo pelannut kyllä ikinä. Onko se trilogia? Ei, onko se? Ei. Onko se trilogiapakki? Kun siinä näkyy olevan jotain pikkukansia kanssa, tosi muita kansia tossa, vai onko se vaan 3? Se on se collection. No niin. On. Nice. Nämä on kyllä tosi kivoja, kun niitä löytyy. Se onhan silleen tosi, niin. Joku voi pitää vähän sellaisena juustosena, mutta en tiedä, mun mielestä ne on hauskoja aina. Hauskoja, kun löytyy. Löytyy kaikkea tollasia. Niin, eli jos ei tiedä, niin siis varmaan kaikki tietää, mutta Naughty Dogin aikaisempia pelejä. Ja se on PlayStation 3. Pelikonsoli. Noita kans metsästettiin. Peten kanssa, kissa ja koirien kanssa. Ei löytynyt enää mistä. Elie Untsat. Onko tässä joku sellainen Uncharted 4 skene, että sä joutu pelaa Crash Bandicoot, niin tässä joutu pelaa jotain Last of Us 1 tai Untsa 4. Oh my god. It's Tommy and Eugene. They look like babies here. Eugene näyttääkö badass siltä kyllä. Se tsiikakkaa Eugene. Siitä kovalle HDD:t vähän. Eugenelta joku lappu. Anelen sinua palaamaan kotiin. Tulikärpäset tahtovat pelastaa maailman. Annetaan heidän. Antaa heidän jahdata armeijaa, poliitikkoja. Mitä? Antaa heidän jahdata armeijaa, poliitikkoja. Antaa heidän kehittää rokote ihmiskunnan pelastamiseksi. Ehkä jonain päivänä saamme nähdä heidän fantasioidensa hedelmät. Siihen asti minun on asetettava tyttäremme etusijalla. Tulikärpäset pärjäävät ilman sinuakin. Tyttäresi ei. Hän kyselee jatkuvasti, milloin palat kotiin. En voi valehdella hänelle enää. Minun on ikävä sinua. En tiedä paljonko tällaista jaksan enää. Tule kotiin. Pyydän. Rakastamme sinua. Claire. Redfield. Tää oli vittu. Resident Evil. Last of Us. Game Cineverse Universe. Aivan älyt. Eugene olikin Mr. X koko ajan. Didn't see that coming. Neil Druckmann oli mestari kirjoituksessa. Tää on kyllä, ei oo. Mä olin ihan varma, että on parannut. Tai siis editointi. Editointipöytä. Siis... Hey, found the generator. Kustomointipöytä, siis parantelupöytä.
Ota yhden bollin, yhden sulan. Paha. Nice. That's better. Onhan se. Impressive workbench, Eugene. I bet you could mod your gun with this gear. Todellakin. Paljon meillä on 25, joo, ei mitään hätää. Elikkä. Siinä on vakaus ja lipas. Kuusikertainen kiikari tähtää ja vahinko. Vahinko on viimeisenä. Tutki. Nikoterra, mod 256. Read manual before use. Ollaan kaikki luettu. Ei ole siisteinä, että saa pyöritellä ja on kyllä detailia laitettu. Mitäs päivityksiä tähän sitten tulee? Eli tulinopeus 45, vakaus. Olisiko voisi melkein vakauteen ehkä jopa ottaa rekyyliin? Eli rekyyli laskee, tarkkuus nousee. Paljon tuo oli 50, ei riitä molempi. Lipas koko, musta sit tuntuu, että se ei välttämättä ole sellainen. Se on hyvä, että tulee liikuttua ja paisteltua aurinkoa ja vähän tota noin niin leikattua nurmea ja kaikkea siellä. Mä kyllä laitan vakauteen. Vai eikö mä laitan rekyyliin? Ei, mä laitan vakauteen. Mä laitan rekyyliin. Vakaus on enempi kyllä. Mä laitan vakauteen. Tinkerer. Kato, se tekee oikein. Cool! Sehän tuli meidän grippi vaihtu. Ihan vitun siisti. Ja yksi luoti lähti joo kans, kun se latas sen sieltä piipusta pois. Hyvää työtä Eli. Ei kun kato se kivääri vielä. Sori, mä tuun takas. Alpipa. Otetaan vielä kivääri. Sinne meni taas, joo. Rips pannus, meillä on 20. Okei, tähän ei saa mitään oikein. Joo, vakaus 50. Joo, okei. Kolme upgradea kerralla, joka kerta yksi patrun lattialla. Sitten miettii, missä mun kaikki panokset. Okei. Okay. Saanko mä tähän? En saa. Okei. Okay. Ei päästä tänne. Mitä helvetta? Mitäs sitten? Oh, hello. Kappas. Ellie, look at the floor. There's more stuff down there. You see a way down? It is a secret. Not here. Siis oikeesti, vittu nää pollut sulaa täällä. Täällä on niin kuuma, että nää pollut sulaa. Tästä jää suklaa jälkiä pöytään. Eli meidän täytyy sinne löytää jotain. Onks täällä joku vivu tai jotain, mitä painaa? Mikä tuo oli? Claire eats candy. Okei. Okay. Joku kamelikirja. Oi. Olipa söpö kameli. Mäkin haluan sen kamelikirja. Älytön kyllä. Pilli. No vissiin pillin kautta joutuu ruveta vetelemään noita. Tuo vaan tuo kustomointi. Siis pakkohan täällä jossain sitten olla joku. Voinko niinku. Ei mä voi tehdä mitään. Mä voi tehdä täällä yhtään mitään. Mut luulisin, että se on tässä jossain hollilla, jos se on. Jos se on. Vai siis niin, mennäänkö me tosta läpi vai ei? Vai onko täällä vaan jossain siis niinku ihan selkeästi vaan reitti sinne? Mä nyt jotenkin. Okei, tämän voi siirtää. Mä jotenkin nyt jäin olettaan silleen, no täällähän se. Että meidän täytyy jotenkin saada ne lankut tavallaan pois. Tee täällä, on portaat alas. Olipa mä taas typerä kyllä. Well, it's obviously a sex den. That's why he didn't tell you about it. Kutuluola. It's a sex den. For his sake. He was so lonely, man. Aa. Poor Eugen. It's probably just like a giant TV he didn't want to share. Or Eugen.
Vilpokselle, hei, kiitoksia. Kiitoksia raidista. Mulla tosiaan ei olertteja tällä hetkellä, nyt sivusilmällä näkee tosta. Ihan vaan, ettei tuu tota noin, kun nauhoitellaan pelailua tupeen samalla, niin ei tuu mitään sellaisia älyttömiä meteleitä sinne. Mutta kiitoksia raidista, hei. Mitäs meni? Dark Picturet. Oh my god. It's weed. Kannabis. That's a lot of dead weed. Ei. This explains a lot. Eugenella oli kätkö. Some drugs, man. Tää surullinen musiikki yhtäkkiä. Niin. Siellä oli jointeroisia. Oh, there we go. Sillä lailla. So good. Does weed go bad? Paras näin. Viruksen alkulähde. You having a hard time? No, I got it. Fuck. Give me that. Oh, yeah. Like you're gonna get it. Okay. It's... Yeah. Pistäkää veitsi sinne väliin. Oh, fuck it. Noni, pilalla. What pilalla. The fuck is wrong with you? I got it open, didn't I? Smells good. 4/10. I mean, gonna be stuck here a while, right? Totally trapped. Can I ask you a question? Tää on tällainen huumepeli vaan niinku. I don't know, can you? Scale of 1 to 10. 1 being like absolute trash. And 10 being life altering. How would you rate our kiss from last night? IGN 7. Why are we still talking about this? You said it was a mistake. Did I say that? What are you doing? I asked you to rate our kiss. I don't know. I give it a 6. A 6? Wow. Like a solid 6. Okay. There are a lot of people around. Yeah, but 6. Oh, what? I mean, now I really want to know how you'd rate it. And I'll be done. I don't think you do. You're infuriating. Have you met you? You make me want to go back outside into that blizzard. Don't want to stop you. Like a boss. This better be better than a 6. Lähti toiminta käyntiin. 4/10. Naiset sekstailee mun videopelissä. Markkaselle iso kiitos, 32 kuukautta. Arvostan suuresti, pidähän pussi päässä. Ja nyt tulee tää, keskeyttää kaiken täältä. Onohin tän nimi on Abby. Eikö tää ollut Abby? Oli joo. Okei. Okay. Se kompastui, ei kyllä se päin. Mä katson, että se kompastui sinne jotenkin. Kiikeämpää mitä mulla koskaan.
Damn. What the fuck? Täällä rupes tulla aika helvetisti näitä. Ehkä me vaan mennään. Joo, ehkä me juostaan. Neil Druckmannin liuvut suoraan Untsa nelosista. Minne? Mitään haju, mihin mä oon menossa. Mä toivot oikein sen suunta. Vittu, sieltä tuli väkeä. Sieltä tulee väkeä. Tää ei oo vissiin oikee suunta. Apua! Oh god! Oh. Se ei ollut oikee suunta. Get wrecked. Siellä oli muutama. Jos olisi ollut puukkomestari, me oltaisiin ehkä voitu selvitä tosta vielä, mutta se oli eka kuolema. Eka kuolema sieltä. Ah, tässä on jatka. Okei, no niin. Joo, ja sit meni. Onko tää? Okei. My bad. Mä menen sieltä, joo. Ota jotain. Mene. Hätä. Kaikki on hyvin. Me vaan. Vei Pipo! Mun Pipo! Come on! Kuka sä oot? Joeli perkele pelasti kaiken. Ja Tomikin on siinä. Okei. Siis musta tuntuu, että me ollaan edelleen, musta tuntuu, että me ollaan pahiksia. Mä oon ihan varma siitä, että Abby ei oo hyvissä. Oh fuck me. Joo. Siellä on jotain. Where the hell they all come from? It don't matter. What does is where we going. I reckon we go out the back. We can make a break for the lodge. I ain't got a better idea. Hyi, kun niitä tuli paljon. Yeah. I hope you're a good shot. Keep up with us. Siis mä oon ihan hyvä ampumaan. Ihan sellainen ok. We gotta warn everyone. Come back with the cleanup crew. We gotta live through this first. Watch them windows. These fishes are everywhere! We gotta move! Get to the door! Uudet! Go. Siinä oli jotain. Bitch! Oi saatana, se hajos! Ota se! Ei hätää, mä pelastan sut! Ruttona! Se on sorgarauto. Okei. Now what? Missä? Mitä? Uusin panoksi. Here, use this. Ottakaa nyt, mä luuttaan täällä. Joo. Okei, mä oon tulossa. Joo. Okei. Push it up under the cart. We're getting inside. I'll get the gondola to the window. You two Neil keep those in deck. Okay. I'm gonna take seven. Niin se meni. Okei, se kuoli kanssa. Siinä oli jotain. Aamua! Hei, se oli ihan liikki!
Kiitti, Joeli! Tässä munkin ruveta ampua jo. Ota siitä ne panokset. Joo, mä vaistan, mä vaistan. Tippu vieren. Missä klikkeri? Ooo, oh, tuli sieltä! Tuli sieltäkin! Öötä! Kaikki onhan kunnossa. Lata. Ahtana. Ui, saatana. Eihän tää mun kunnossa, mä oon vielä kunnossa. Ei, mä oon jumissa. Missä sä, mihin me mennään? Sä tääkö? Ei. Ah, siis sinne. Okei. Sinä vissi jäi sinne pöydälle joltain. Mua nyt ei kiinnosta. Lähdetään helvettiin täältä. Kiitti, Joeli. Wow, what the fuck? Älä mene lyömään niitä nyt enää. Lähti sinne. Sä et voi voittaa. Girl, you can't win. Just keep running. Oi vittu. Se oli lähdössä vielä sillä tavalla. Hold me. God damn it. Oi luoja, mulla on hiki. Tää on aivan älytön tilanne. Hänelle kans tervehdys, hei. Mukava lauantai. Tervetuloa, hei. Last of Usin pari. Aha. My friends are at a mansion just north of here. It's fenced in, we have the whole perimeter secure. Sit ball with us. It could work. Alright. I'll get the door. Alright. You ride with me. Come on. Ride with me. Mitähän tuli tehty? Jotain päätty. Älytön määrä. Tuo tuli rinna paljaan sieltä tuo yks kans. Älytön tilanne. Oho. Tää on kyllä siis mielenkiintoinen tää, kun ei yhtään tiedä mikä tää toinen ryhmittymä on, mutta... When I was 12, I found a skateboard. Uh-oh. Tää on tapahtunut selvästi jotain. And it shot right out from underneath me. Wait, how did you get the scar? I fell on my knife. Mitä muuten elin se arpi? Jos sen ei tiedä. Okay. Chemical burn. Ah, okay. Burn myself. Why? Okay. Siinä se tuli. Meillä kaikilla on kainalokarvat. To cover a bite mark? Right here. I got jumped by an infected when I was 14. And it turns out I'm immune, so it healed with a ring of fucked up teeth marks and cysts and... Ow! Fuck you. What? Wow. Hey! I told you a real fucking story. I did tell you a real fucking story! Oh, you want a bite mark? What? Did you hear that? Jesse? Uh-huh. Just stay there, okay? Are you just, okay? Just, will What's you wait, going on? Please? What? Just turn around. What are you doing? Are you kidding me? Well, yes, You're supposed to be on patrol. Nee. There's a blizzard outside. Is that weed? Why are you here? People are counting on you. You get that? What we do matters. Well, then why aren't you at the fucking lookout? Because Tommy and Joel didn't show up. What do you mean? Nee. We waited for them for an hour. I was looking for their horses when I saw lights. Maybe they just went back to town. Without being replaced. No way. How much of their region have you covered? Not much. Then we split up. Go at it from different sides, and we can cover the whole thing in a few hours. I don't like you riding solo. We don't know what's out there.
Exactly. What if they need help? Okay, I'll head west. Dina can take south and you come from the east, but be smart about it, yeah? Yeah. Be smart about it. Joo, apokalyptisessa maailmassa ei ole aikaa sheivailla. Ei ole nykypäivänäkään, ei ole tarve sheivailla, jos ei halua. Muistakaa se. Niitä on paljon. Let's get inside. Krisulla kanssa tervehdys, hei. Onkin mukava lauantaita. We're good. Thanks. Yeah. Ja sori tosiaan, chatti jää vähän taka-alalle tässä nyt, kun koittaa fokussaa tähän, tähän kovasti. Kiva nähdä teet kaikkia siellä. You have no idea. Don't get electricity in here. Where the fuck have you been? There are solar panels on the roof. Who are these people? How long y'all been here? Since yesterday? Yesterday? Yep. What are y'all doing out this way? Just passing through. You two live nearby? We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before we head out. Appreciate it. I'm Mel, by the way. Tommy. He's out raskaan. This is my brother. Joe. Sitten Joeli ei kyllä oikein luota. Ei oikein luota. Joeli on ollut toisella puolella. Joel tietää, mitä on pahuus. Because they have. What the fuck? Nora? All clear? He's out. Put him against the wall. Tommy! Get off me! Get off me! Puta madre. Joel Miller. Who are you? Guess. Say whatever speech you got rehearsed. Get this over with. Tourniquet his leg. Do it. Don't you fucking move. Nättiin kunto. Clear out. Kuka sä oot? Mitä vittua? Kuka sä oot? Let me know! Joel! Tommy!
Huhhuh. Lähti niinku kierroksi. Kierroksia heti niinku kunnolla. Shimmeri pysyy siellä, me lähdetään kattoo mikä tilanne. Mennään palastaa Joeli. Mä en murhaa nuo kaikki saatana paskahousut tuolla. Joel! Älä huuda! Tommy! Shh. Be quiet. Is it my? Tää on parasta tää. Parasta tää kyllä. Metal Gear. Colonel. What I'm doing here. Siellä on kyllä jotain. Ei ollut mitään. Mä luulen, että siinä on jotain. Se loisti sieltä. Mä otin Millerille kukkia tai jotain, mutta ei tää ollutkaan mikäs viton. Luikahan tästä välistä. Ei kattonut äskeistä cutscene. Olis pitänyt katsoa. Tietää, missä mennään. Joel? Shhh! Tommy! God damn it. Tullaan siihen huoneeseen, akka vaan pieksee Joelia siellä. Eli tulee verhoista silleen, halo? Ilyy. Legenfysat. Katso, kun ovi on! Tuima ilme. Where is that coming from? Mä nopeita koodaan, onko tässä mitään jokenta? Kivun huutoja. Puhuu tiibettiä. Älä joo, härna. Fuck. What the fuck? Get her down! Get off me! Get her hand! Get the fuck off me! Bitch! You got her! Look, you got her! Okay? You're gonna fucking die! What's going on? Let him go. Who is that? Let him she go! She snuck in. Why aren't you posted up outside? We didn't think anyone was gonna show up. What the hell did you expect? We gotta get out of here before the whole town's on top of us. You're done. You want what I want, right? End it. Now. Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up. No! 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 Fucking kill you. No!
Wow. Oh my God. Ellie? Ellie. I'm sorry. Jesse? They're down here. Damn. Could I sit down, please? Yeah. Maria wants to make sure you're eating. She can't stop us. To have the guys that we would need to do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. Eli lähtee yksin. So they just get to get away with this? Nobody wants that. Yeah, but that's what's happening. What if we get hit by hunters again? Is this you talking or is this her? It's a valid point. If it were you or me, Joel would be halfway to Seattle already. No, he wouldn't. He absolutely fucking would be. Well, we don't even know for certain that they're from Seattle. Washington Liberation Front. That's what you said was on those patches. What if they stole those jackets? That's... What's a WLF move? What are you doing? You know what? I'm leaving tomorrow. And if you want to come with me, great. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is. How armed? I don't care. Tapana kaikki. You can't talk me out of this. Give me a day to talk to Maria. Okay? There's got to be some folks you can spare. And if she won't budge? Well, I'll figure something out. One day. Please.
want to stop at his house before we leave. I just have to pick something up. Sellainen setti.